Nyt lähdetään sen jungleiin. Viidakko kutsu. Miska, millä perusteella me otettiin tää lento? Me otettiin tää lento, koska me katsottiin netistä, että tää on turvallisin, nopein ja ennen kaikkea asiakasystävällisin lentokone, mitä löytyy koko Peru. Niitä oli suomeksi sanottuna halvin paska. Kumipuu! Lento kesti tosiaan sen 50 minuuttia. Mutta maailman pieni paikka. Joo, jos maailman toisella puolella. Se Honda. Tää oli vähän kalliimpi. 1,3 euroa. Tuossa sademetsää vielä viimeinen autotie, joka päättyy tonne Juripakasiin, missä me nyt ollaan. Tänään ollaan selvitelty vähän, että miten päästään jatkamaan. Tuossa on 10 potskia. 5 potskia aletaan viemään meitä pari päivää, 500 kilsaa aina tonne Nautaan asti. Maksaa 25 euroa, siihen kuluu ruuat ja systeemi. Tästä on vähän mittasuhteet, katsoa, että tää on tänne 1/4 Peru tää sademetsäalue tässä näin, missä me nyt ollaan. Ja se on Amazonista ihan sinne pikkiriikkinen osa, mutta silti se on joku Suomen kokoinen. Sanottiin, että hypätään tuohon laivaan, se lähtee liikkeelle, ennen että ei lippu osta. Se ehkä lähtee 20 minuutin päästä ja se lähtee 3 päivän päästä. Ne 2 kaveria, mitkä haukkuu vierestä laivaa, mikä on kuulemma paskin koskaan ja se ei lähde viikkoon liikkeelle. Ja sieltä sit taas huudellaan, että tää paska on 25 vuotta vanha ja tää ei pysy edes pinnalla enää. Hirveä säätö oli. Siis jokainen jauhaa täällä paskaa oikeesti. Sanotaan niinku, että ekat 200 kertaa kun kysyttiin, niin kaikki laivat mitä tuossa on toi kymmenkunta, niin lähtee tänään. Mut nyt lopulta pienen taistelun aika kävi ilmi, että yksikään laiva ei lähde tänään. Ja se huomenna aamulla 9 on vielä pikkasen shady, et ei voida ihan sanoa, että lähteekö oikeesti vai ei. Seuraavan kerran kun lähdette matkalle, niin suosittelen erittäin lämpimästi, että lähdette tänne Amazonin suuntaan, koska täällä ei oikeesti kauta kelloa eikä edes päivää. Tää laiva lähtee, kun se on täynnä. Me vedettiin sinne puoli päivää, joskus venäs 2 päivää. Niin se vaan toimii. Tossa näkee hyvin. Tää on vaan täällä riippumattoin. Meitä on 4 eurooppalaista täällä ja loput on paikallisia. Ei tässä muuta kuin kattelee, kun toi joki lilluu tossa vieressä ja maisemat vaihtuu. Ja... Lähti ennen meitä. Jäi siihen. No onneksi ei jännitä yhtään. Se oli hyytynyt siihen. Se oli perkele hyytynyt siihen. Meillä on korttipelit kesken ja kanasoppaa suussa. Liikutaan tällä hetkellä silleen eteenpäin, että tuossa luotsimies painaa pikkusen moottoriveneellä 100 metriä kerralla eteenpäin. Sitten se dippaa toisen 3-metrisen puukepin tonne veteen ja katsoo, että onko siinä tarpeeksi syvällä. Sitten se näyttää valomerkeen tuolla kapteenille, että tänne vaan reippaasti vai onko se liian matala ja ei todellakaan tänne päin. Aika hankalan näköistä toimintaa on kyllä. Kaikuluotanto kai vielä tänne päin maailmaa tuotu. Teemu, mitä meillä on tänään aamupalaksi? No meidänkin vielä vähän tämmösen deluxe-versio maista, maksaa 5 $. Oli sellainen iso kananrintapalainen, tai en tiedä, voiko tuossa olla. Se riisiä, pistetään chili-kasketta ja sitten löytyy vielä myyntipainekin vähän kokista. Ja meikäläinen syö tätä, mitä kansan syvät rivit syö, eli tässä on vettä ja jotain. Maistellaan. Tää on aika tämmönen intensiivinen aamupala. Nyt pysyttiin tämmöiseen mestaan, missä on 20 talon kylä, minkä ainoa elinkeino kuulemma on kalastus. Ja näkyy tässä oikealla, kyllä kalaa on joesta taas nostettu tänäänkin aika hyvällä tahdilla. Miska, se olisi ruoka-aika! Laiva pyhin, eli keittiö. Siellä painetaan joka päivä aamupala lounaspäivälle. Ne on ilmaisia. Reissu on ihan ilmanen. Sieltä tuli annokset, näyttää perkuleen hyvältä. Hei, mun tänään herkku!
niinku joka päivä. No niin, tähän löytyy platanoa, kanasoosia ja riisiä. Tässä on auto parhaimmillaan jonkin verran roskanen, mutta koko kaupungissa ei löydy yhtään wifiä, miksi me nikkaa ihan perkele. Seuraat 2 tuntia kerätään kamoja, ottaa vähän ruokaa ja tämän meidän ylimalkaiset länsimaalaiset huipputuotteet helvettiin. Ja lähdetään syvälle metsään pelkästään me, vaatteet, ruoka ja opas. Äkkiä niinku kaimaset tulee. Olis se kaloja? Näytti jotain jalkoja. Perkiä. Ne on just se näytti. Mutta fuck. Nyt kaloja paljon vetä just. On pakko väliin pyykätä ja nyt kun ollaan täällä ihan niinku mestoilla, niin pyykätään tälleen suoraan joesta. Täällä on sellaisia toukokoisia kaloja, mitkä näykkii silleen kivasti. Mä en tiedä, onko ne jotain niinku monni ja pira ja välimuotoja, mut perkele ärsyttäviä. Tälläkin hetkellä tossa pohkeessa nakuttelee menemään ihan hyvin. Nappaako se niin kauan kiinni? Joo. Oh, Onko sulla pohjasta nyt kauheat piikit? what? Esto es muy peligroso. Pikachu. Si? Sí, In serio? sí. Missä kalasti tommosen jonkun ihme piikkimonnin käsiin tuolta vedestä? Tässä ei oo kyllä paljon syötävää, että toivottavasti täällä on onneksi tai muutenkin. Perkele. Tossa näkyy saatanan terävät noi systeemit tossa näin. Se on poikki siitä. Nyt loppui joki just tohon näin. Me vissiin rantaudutaan sitten sen. Saatiin just tämmöset kävelykepit, missä on taas pientä terää päässä. No ihan vaan sitä varten, että jos tulee käärmeitä tai hämähäkkejä tai muuta, mikä on vähän nihkeitä, niin pystytään niitä hatistelemaan pikkasen. Tehdään tämmönen tunnin tutustumisreissu. Sen jälkeen palataan tähän. Katsotaan, jos saadaan jotain syötävää tosta matkan varrelta tai sit ongitaan jotain joesta. Noin. Ja päällikkö on päällikkö. Sitten vähän paikallista repelmenttiä. 6-käsi. Repelente natural. Tuoksuu aika oudolta. Pitää kuulla hyttyset paremmin loitua kuin mitkään teollisuuden tuottamat kemikaalit.
Niiskö sä ekan kalan? Perkele, sieltä tuli meikän kokoinen fisu, eli 120 grammaa. Tää on about niskan pituinen. Mutta toi ei sano, että on ihan syötävä, että kyllä se tänään friterata. Tää lasketaan sitten 8 kalaksi. Eka pira, joo. Ahne paska. Kyllä siitä maja rakentuu. Kyllä mä oon nyt niinku ammattilaisen opeissa, eiköhän tästä hyvä tuu. Ja kaikki on 100% luonnon materiaalia kyllä. Köydestä lähtien. Köysi ja kaarna. Kamera vähän heiluu, kun tää sohina hyttysi koko ajan pois. Täällä on ihan jumalattomasti hyttysiä. Ja yöllä niitä on vielä tuplasti enemmän. Täällä Amazonissa toi pimeys tulee ihan perkeleen nopeasti. Vartti 20 minuuttia, niin ei enää näe yhtään mitään. Me ollaan nyt täällä tässä pienessä joen haarassa metsästämässä kaimaaneen. Toi opas vallon kanssa spottailee tuolta. No kuulemma tulee esiin tossa joskus just 20 minuutin päästä, kun täällä on ihan pilkkopimeet. Ääni täällä on ihan järkyttävän kova. Sanotaan sellainen 1000 eri eläintä kirpittää ja chirpittää ja purpittaa ja parpittaa samaan aikaan. Aika sinänsä mykistävää jopa voisi sanoa. Oli ihan mieltön päivä. Ainoa mikä jää harmittaa se, että kala ei tullut yhtään. Tai jotain pari sinttiä. Mutta ei se mitään. Nauttaa viidakon antamista vielä pari päivää. Yes! No niin! Yes! Muy bien. Wow. No niin, Miska. Sieltä se tuli. Semmonen se on. Puolivuotias yksitä. Meikä Jeppe. Tätä iho tuntuu oikeastaan aika siistiltä. Tää on tämmönen... Lohikärme ihan. Joo, just niin kuin tulee mieleen vaan lohikärme. Suosittelen, että tulkaa Amazonille. Käykää pyydystää. Näitä saa kuulemma viedä ihan himaankin kasvattaa. Päästään Kaimaani vapauteen. Todiste siitä, että ei meillä ole mitään kusipäitä. Seeka häntä. Sinne läks. Se sujahti. Käärme sukelsi äsken veden alle. Katsotaan mistä se putkahtaisi ylös. Siinä! Katsotaan mistä tulee ylös. Tuolla. Siinä on nyt niinku piraja. Tämmösiä on. Tää on vähän pienen kokoinen, näitä on vähän isompiakin. Näitä kun sanotaan 100 kappaleita, niin ne kyllä kaluu ihan kaiken pieneksi paskaksi. Katsoo suuta, niin silloin niinku oikeastaan ihan hampaat. Näkyy. Se vaan näykin. Dik dik dik. Perkelemoisia vittupäitä. Muut, ne menee pataan ja me syödään nää, joten toimii. No niin, tultiin vetää pikku yökävely tänne. Päivä tuntuu olevan niin helppoa, niin nyt pitäisi olla kaikki myrkyllisimmät eläimet hollilla. Let's go! Pojat painaa duuni, toisin kuin me. Paikallinen ruoka. Kuulemma erittäin maukas reisipala. Kuinka pitkät jalat tuolla oli, Miska? 35 senttiä. Löysä. Mutta tää on vasta poikainen. Ne kasvaa kuulemma silleen säkäkorkeus 20 senttiä. Reilu kilosi. Ei, pääs karkuun. Seuraavana löysimme tämmöisen hämähäkin, joka pistäessään, eikö sattuu vielä, 3 päivän jälkeen raaja halvaantuu.
Siellä löytyy kyllä lääkitys, mutta on vähän persestä lähteä rahaamaan jalkaa tästä. Tänne lähempää sairaalaa. Anaconda. Pequeño. Anaconda? Sí. What the fuck? Musta tuntuu, että mä otan kyytiin, että mä oon muutama litraa vettä, mutta... Käydään pari tuntia painellaan näin. Sit syödään. Sit käydään kattoo tää pientä kylää. Sit nokka kohti Iquitos ja märkää. No niin, nyt ollaan päästy tänne Iquitoksen markkinoille. Täältä löytyy ihan mitä vaan. 1000 eri kalaa, kaiken maailman lihatuotteet, kalat, kanatuotteet, mausteita, öljyä. Kaikki maailman vihannekset, mitä te olette ikinä keksinyt. Nyt päästiin tänne vähän eksoottisemman puolella. Tuossa vieressä meillä näkyy kilpikonnan munia. Tuossa on ihan kilpikonnia myydään. Itse jälkiruoka ei maksa paljon, euroissa ehkä joku sentin. Limaista, mutta maukasta. Meikäläinen sain tässä yhden veitikan suuhun. Maailma. Oli erittäin hyvä kastike. Kivasti vähän paistettu ja keitetty. Itse tuote jokseenkin vaikeasti nieltävä. Mutta niin kuin mä sanoin, soosi oli hyvä. Me jätetään noi kilpikonanmunat syömässä tänään, koska kilpikonat oikeesti kuulee jäbi. Niitä pitää suojella. Mä katselen mitä muuta täältä löytyy. Muutaman viihteellisen päivän jälkeen on hyvä tulla vähän rentoutumaan tänne. Sani paistaa. Noin sinne 40 minuutin bussimatka, maksaa joku 30 senttiä. Iquitokset vähän etelää. Tänne pieni leikki. Pieni järvi täällä näin. Perkuleesti paikallisia. Bisse on halpaa, maksaa ton se euron kipale. Mikäs täällä? Tuolla on kaiken maailman vesiaktiviteetteja. Toi vesi on toposta 26 asteista linnunmaitoa. Ehdottomasti suositellaan käymään. Me nautaan tässä näin tää päivä. Helpotellaan vähän oloamme ja huomenna lähdetään aamuesta tiukan herätyksen saattelemana kohti Perun pääkaupunkia ja kohta se on paluu arkeen Suomeen. No niin, siinä se nyt saa. Tässä Lima lähettää vikat terveiset. Katsoo tätä säätä, perussuomalainen kesäsää, pilvistä 23 astetta. Hyvä esimaku siihen, että kohta palataan takaisin Härmään. Reissu takaa, vikat päivät. Oli vähän väsynyt poikaa, pakko myöntää. Iquitoksessa 3 päivää ihan vaan maattiin, hörpittiin vähän olutta ja nukuttiin. Mut ei se mitään. Reissu takana. Voin kertoa, että kyllä me tänne vielä palataan uudestaan. Ihan törkeä siisti mesta. Suosittelen erittäin lämpimästi. Varsinkin tuota vuoristo kautta sademetsäalueet. Meillä ei koko Etelä-Peru vielä käymättä. Siellä on vaikka mitä, Machu Picchut ja muut. Kyllä tänne vielä tullaan. Oliko sun Seppälä vielä jotain fiiliksiä? Jes, sieltä tulee bussi. Meikäläinen lähtee himaa. Oli ihan huikea kuukausi. En jättäisi mitään väliä. Joskus uudelleen. Oli aika intensiivinen reissu, mutta niin koitetaan ehkä ensi kerralla hiukan rauhallisemmin ottaa. Ehkä pikkasen lomailuukin. Meikäläinen lähtee nyt. Se on siinä. Tsemi, nähdään. Nähdään.